Moi! Tänään mulle saapui paketti Dolls.moelta ja nytten me avataan se ja katsotaan mitä löytyy sisältä. Tietysti teillehän tämä sisältö ei ole enää yllätys, koska te olette lukeneet sen tuosta otsikosta, mutta siis mä tilasin uuden nuken. Joten avataan se nyt! Täältä tuli tämmönen pieni kalenteri. Aika söpö. Tässä on myös tosiaan opitsu. Ja tässä on itse nukke. Aloitetaan nukesta. Se näyttää kauniilta jo nyt, vaikka siinä on vielä kuplamuovit päällä. Sillä on vähän hassusti noi etuhiukset, mutta... Tässähän nyt on. Mä kyllä huomaan, että toi päähine on ehkä irronnut. Mä en oo ihan varma. Kuuluuko ton päähineen niin kuin olla irrallisena vai tuossa päässä, niin kuin tässä paketissa. Mut se on nyt tuolla. En tiedä miksi. Ja toinen juttu, niin tää muovi tässä on irronnut. Eli tässä tää... Mä saan niin kuin mun käden tänne paketin sisään tosta. Mutta muuten hän on ihan hyvässä kunnossa. Ja me voitais nyt katsoa se opitsu. Tässä on obitsu, ja tää on tosiaan taas näitä vähän lyhkäsempiä obitsuja. Tää on 26 cm, ja tää on joku uusi. Me ennakkotilattiin tää, joten mä en tiedä myydäänkö tätä vielä missään muualla. Ja nyt taas laitetaan tää obitsu hetkeksi syrjään ja avataan tämä nukke. Paketistaan. Okei, tää on varmaan irronnut, koska ei se tuo paketissa varmaan tälleen irrallisena olisi. Tästä on varmaan jo luultavasti irronnut jotain. Mut joo. Aloitetaanpas. No niin, nyt hän on päässyt ulos boksistaan, ja tässä on tosiaan mun uusi tulokas, Pullip Alice Duchardin Pink. Tässä näin nuken mukana tulee siis tää pääpanta, sit tulee tää pehmolelupupu, ja sitten nämä kengät tuli myös erikseen. Ja sitten tässä on tää standi ja kortti. Tässä on tosiaan tää hänen mekko, ja... Tässä alla on niin kun mekko ja tässä päällä on tämmönen essu.
Ja sitten täällä on myös alusmekkoa ja alushousut löytyy myös sieltä ja sitten nämä raidalliset sukat. Ja sitten hänellä on tällaiset rannejutskut. En mä oikein tiedä, miksi näitä pitäisi kutsua, mutta kumminkin. Ja sitten tässä on kaulassa rusetti. Tällaiselta näyttää nämä hiukset. Mä en ole kyllä ottanut vielä tätä pois. Mä otan sen hetken päästä pois, mutta ne on nyt vielä siinä. Tässä on tää päähine päässä. Ja tässä on vielä nämä kengät jalassa. Tältä näyttää Alice Duchardinin kasvot. Ja tässä on vielä luomet. Tältä näyttää tosiaan tää Alicen peruukki. Ja tässä on vielä tää asu ilman sitä päälliosaa. Eli tätä. Ja ilman alushametta. Ja ilman näitä tilpehöörejä. Ja nyt laitetaan nukke syrjään ja päästään avaamaan tämä obitsu. Täältä tulee tavalliseen tapaan lisää näitä käsiä ja sitten nämä kaulatapit. Tässä on nyt obitsu 26 cm. Tää on siis vähän pidempi kuin Emikon obitsu. Emikolla on siis tuo 24 cm obitsu. Mä halusin testata tätä 26 cm obitsua, joten siksi mä tän tilasin. Tää on aika samanlainen kuin 24 cm obitsu. Tässä on kyllä erilaiset kädet ja mä tykkään kyllä näistä käsistä enemmän kuin siitä 24 cm obitsun käsistä. Nää nyrkit ja kourat on kyllä ihan samanlaiset. Ja tämä obitsu sitten varmaan tuleekin tuolle mun uudelle nukelle sitten, kun minä sen vaihdan. Sitä videota saatte sitten odottaa vähän aikaa, koska mulla ei ole tolle vielä silmiä, koska mä olen siis tilannut silmätkin sille, mutta ne ei ole saapuneet vielä. Mä vaihdan ne sitten, kun ne saapuu. Tässä ne nyt sitten olikin, eli mun kaikki ostokset ja uusi nukkeperheen jäsen. Hänellä ei ole vielä nimeä, mutta uskon kyllä, että tulen sen nimen tässä piakkoin keksimään. Ja seuraavassa videossa tullaan varmaan vaihtamaan hänelle tuo obitsu ja muutama muukin asia sitten, kun ne saapuvat. Mutta toivottavasti pidit tästä videosta, heittäkää kommenttia alas ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Hei hei!